Tämän videon nimi on Aino kertoo. Okei. Mun roolimalli on Inna. Inna on romanialainen laulaja. Se jousii, mä rakastan romaniaa, että sen takia Inna on mun lempilaulaja myös. Ei se johu siitä, vaan sen takia Inna on mun lempilaulaja, koska mun mielestä hän on kaunis lauluääni. Mutta on muitakin hyviä laulajia, bändejä. Mä tykkään Sannista, Sabrina Carpenter, Shakira, Monique Abadie, sitten Bon Jovi ja viimeisen Whitney Houston. Mun lempikirjasarja taitaa olla toi Abadach. Eli ykkönen, kakkonen ja kolmonen. Sitten mun... Joo, niin kuin mä sanoin sen jo äskenkin, mutta mun lempi... Mun lempi maa, ulkomaa on Romania. En ole koskaan käynyt Romaniassa. Jos korona loppuu kaikkea maailmassa, niin mä lähden Romaniaan. En pidä koronasta yhtään. Sitten mun lempikaupunki Suomessa on Jämsä. Ja mun lempivuoden aika on kesä. Sitten mun lempi näyttelijä on Michael Sheen. Michael Sheen näyttelee Twilightissa Arrowa. Mä muistan yhden kivan jutun. En mä tiedä, onko tää kiva juttu, mutta mä oon saanut fanipostia Michael Sheenilta, se joka näyttelee Arrowa. Mä lähetin sen 2018 kesäkuussa. Mä sain sen postissa marraskuussa vasta. Niin mut kuitenkin sain. Mä pyysin, että saisinko susta valokuvan ja nimikirjoituksen. No, mä sain. Se on tuolla. Siinä on kuva Michael Sheenistä. Mutta mä voin kertoa yhden asian. Kun mä kirjoitin sen kirjeen hänelle, eli se joka näyttelee Aroa, niin mä kerroin, että mä oon sun fani ja mä laitoin sydämiä hänelle. Sydämiä. Ja kerroin, että maailman paras miesnäyttelijä. Joo, se on pahis roolissa, mutta mä vaan tykkään hänen roolista. Ja sillä lailla.